Ja Marja, kaikille, se on Maksmin täällä taas. Terve ja tervetuloa jälleen kerran Call of Duty Coastin kommentarin pariin. <coughs> Totta tossa joku aika sitten joskus, no on siitä jo melkein vuosi sitten varmaan tein kommentarin äh, Far Cry kolmosessa, jossa puhuttiin PS tai PS kun PC ja konsolipelaamisesta. KPC vs. konsolit pelaaminen. Niin jatketaanpa tätä aihetta sillä tavalla, että PC vs konsoli pelaamisen kuvaaminen. Eli minkälaista on niin tota kuvata näitä kahta erilaista konsolityyppiä tai pelialustaa. Ja tota, ajatellaan nyt siis tosiaan tälleen, että konsolit on oma osio ja sitten tietokone on oma osio, niin Jatketaan tällä, tällä periaatteella. Mutta tosiaan, mietitään ensin vähän, että minkälaisia, minkälaisia keinoja on kuvata. No siis, jos ruvetaan miettimään, niin nää konsoleillahan ei ole mitään muuta vaihtoehtoa oikeastaan kuin pelata, tai siis kuvata, niin kuin Capture HD, PVR, äh, mitä kaikkea näitä, Elgato, kaikkea näitä, mitä... Näitet löytyy vaikka kuinka monta kymmentä eri hintaista ja erilaista ja kaikki on hyviä joidenkin mielestä, ja, mutta ei tapella siitä mikä on paras. Ja tota, no totta kai nyt uusilla sukupolvin konsolilla niin tuli tämä, että pystyy tallentamaan 15 minuuttia kuvamateriaalia ja tälleen siirtämään, mutta niin tota, muuten sitten ei niinku oikeastaan millään muulla pysty. Mut tietokoneellahan on totta kai sitten on niin tota, omat ohjelmat, Äh, frapsi, mitä kaikkea action ja kaikkea mitä näitä maa, maailman pullolla on näitä, joilla sitten pystyy kuvaamaan niin kun, tietokoneen ruutua. Ja tota, no totta kai sitten kaikkiin, kaikkein yksinkertaisin niin kännykällä, kameralla tai tälleen ihan millä tahansa ulkoisesti, mutta ei puhuta siitä. Ei mennä niin pitkä, pitkälle ja alennuta sille tasolle, koska no se nyt ei sanota näin, että se ei ole mikään, se kuvanlaatu ei ole mikään paras ja kuitenkaan laadulla on merkitystä. Mutta tota, sitten jos ruvetaan miettimään, että kummalla on helpompaa, niin totta kai sä pystyt capture cardilla kuvaamaan myös tietokone, sinänsä niin kuin, Capture on se elämä, millä niin kuin, pystytään kuvaamaan. Mutta jos ajatellaan vielä tällä tavalla, että pidetään Capture Cardit niin tota, konsoleiden puolella ja pidetään ö, nämä ohjelmat, kuvausohjelmat sitten tietokoneen puolella, niin jaetaan nämä tälle leiriin, leireihin vielä Totta kai periaatteessa tietokonehan voittaa jo automaattisesti, koska sillä on enemmän näitä kuvausmahdollisuuksia, koska oikeasti niin kuin just Capture Cardilla pystyt kuvaamaan niin omaa pelaamista ja pystyt kuvaamaan myös niin tota näillä ohjelmilla. Mutta periaatteessa nyt, koska uusillakin sukupolvilla on nämä ohjelmat, niin se on vähän 50-50, mutta tässä nyt ajatellaan silleen, että on vain Capture vastaan, tai tietokone, äh, tietokoneella ohjelmat ja konsoleilla sitten Capture Cardit. Niin tota, kummalla helepompaa. No siis sanotaan näin, että tässä tä tälleen ajateltuna ehkä konsoli konsolikuvaaminen voittaa. Sillä jos esimerkiksi verrataan HDPVRn ja eli sitten tämän ohjelman, millä HDPVR kuvataan, eli Arcsoft Show Please, the bees, mitenkä miten se nyt haluaa sanoa, ja vaikka joku Frapsi, niin tota, ottaen huomioon, että vaikka Frapsi kuvaakin ihan tasan tarkkaan sen, mitä säkin näet sen, niinku sen kuvaan, niin nehän on aivan järkyttävän isoja ne tiedostot siinä. Joka sitten taas, että kun sä haluat, sun pitää pienentää niitä tiedostoja, se vie sulta aikaa. Ja sitten sun, niinku, toisin sanoen, va, niinku, ei siinä paljon eroa ole Capture Cardilla, jos niinku, kuvaat ja silleen, niin tota, ei siinä pal paljon eroa siitä, mitä se on niin kuin sillä toisella ruudulla. Se ehkä pikkusen saattaa heikentää sitä laatua, mutta siis ei, ei silleen, että silmä huomaisi, ja varsinkaan sen jälkeen, kun sä renderäät sen jollain Sony Vegasilla, niin se, ei, sitä, ei sitä silloin enää huomaa, että se, se on niin, kuin niin pieni. Ja kuitenkin sitten se on niin kuin varmaan joku, ajatellaan, 10 minuuttinen pätkä. HDPVR, kun kuvaa 10 minuuttia, niin se on yhden gigan jos sä kuvaat frapsilla, täydellä gualityllä, tai silleen ainakin, että jos, mä en tiedä tällä hetkellä pystyykö frapsissa, mutta joillain näillä ohjelmoilla kuitenkin pystyy sitten pienentämään sitä, niinku, sitä laatua, niinku, jos ajatellaan sitten, että se on sama laatu suurin piirtein, mikä tulee hd ulos, niin sehän on joku ö, 10 gigaa, eli se on niinku, huomattavasti paljon isompi, siis se on niin kymmenen kertaa isompi, jos nyt niin voi silleen sanoa, en nyt mene sanomaan, minulla on huono matikkapää, että onko se kymmenen kertaa, mutta jos on yksi ja kymmenen, niin on, sillä on se kymmenen kertaa minun mielestä, mutta ei, ei puhuta, puhuta siihen, korjatkaa jos on väärässä, mutta sanotaan näin, että kymmenen kertaa suuremmat tiedostokoot, jotka sitten niin tota, pitää pienentää joillain vielä erillisillä ohjelmilla, että sä nyt ei ole tarvi niin kun sä HDPVR, kun sä kuvaat, niin sä tarvit yhden ohjelman, että sä saat sen videopätkän, jotta sä pystyt editoimaan, mutta jotta sä haluat sitten, niin Haluat niitä, kun näitä tietokoneen, niin sä tarvit vielä yhden, niin sä tarvit kaksi ohjelmaa. Mitähän kaikkea, kaikkea näitä oli? Mä en muista enää, kun mä jos, joskus mä kuvasin tietokoneellakin jonkun verran videoita, mutta mä en muista mikä se ohjelman nimi on. Mikä niinku mu muokkaa sen videokuvan sillä tavalla, että niinku se pienentää sen, pa se pakkaa sen niinku silleen niinku kokoon, että siitä tulee paljon pienempi, Vo mutta se on silti isompi kuin tämä niin tota, mikä tulee hdp värästä ulos. Joka taas sitten, jos teillä on yhtä huono netti kuin minulla, niin se on ongelma. Mutta totta kai, jos on hyvä netti ja tälleen, niin mikähän ei ole ongelma. Että jos sulla on 100 kautta sata netti, niin eihän siinä nyt la, vaikka laitat hitto sadankikaan menemään, niin se menee sinne yhtä no, niinku, aika suhkot nopeasti kumminkin varmasti. Mutta tota, pisteet silloin niinku kuvaamisen ohelta menee. Laadusta ei tietenkään voi niinku sitten tinkiä, että laatuhan on tietokone kuvaamisessa parempi. No tottakai sinänsäkin, koska tietokoneella kaikki on parempi. Kaikki on niinku parempi kuolity ja kaikki niinku on hienompaa ja tälleen niin kuin jos esimerkiksi Call of the Ghostia niinku pelaat, niin mä veikkaan, että hienommat grafiikat saat niinku jos laitat täydet grafiikat, niin saat, anteeksi, saat paljon hienommat grafiikat kuin mitä sä saat niin tota, ikinä jollain PlayStation 4 tai Xbox Onella. Koska se on vaan yksinkertaisesti pystytään, koska se on, tietokone on kuitenkin vielä aika paljon tehokkaampi, kun se laitetaan täyteen tehoin kuin mitä niin kuin nämä uuden kan sukupolven konsolit. Ja koko ajanhan tämä kehittyy ja kehittyy ja parempaa kuolityä ja tälleen. Mutta sinänsä niin just tosiaan miettii, niin parempi quality on sitten niin kuin just niin tietokoneella, jos kuvaat. Ja totta kai joillekin sitten, siis niin kuin mikähän ei ole ongelma, jos on hyvä netti, mutta aina pitää sitten miettiä, jos on huono netti, niin aina pitää miettiä se, että onko vörttiä. Niin esimerkiksi nyttenkin periaatteessa me ollaan varmaan niin kuin pyöri pystyisi niin kuin pyörittämään frapsia ja jotain peliä yhtä aikaa, mutta mulle se ei ole vörttiä, Laittaa tehdä siitä pienempää, siitä tiedostosta, joka on kuitenkin isompi kuin mitä mä jos mä HDPVR-llä kuvaisin, niin tota, se on kuitenkin silloin isompi ja tällöin niin tota se vie enemmän aikaa multa, jos mä rupeisin sitä uppaamaan nettiin. Joten niin tota, tämä on sinänsä, tämä on vähän kakspiippunen juttu, jos niinku tosiaan, että jos sulla on hyvä netti, niin silloinhan sua ei mikään estä. Mutta jos sulla on huono netti, niin silloin sulla on esteitä, jolloin sun pitää miettiä sitä tiedoston kokoa ja tälleen, mitä sä pystyt tekemään sille ja tälleen. Ja tota, kyllä mä antaisin niinku konsolikuvaamiselle voiton. Se on mun mielestä paljon niin helpompaa, koska konsolikuvaamisessa silloinkin, sä et, kun se on erillinen niin kuin, ohjelma, niin se ei haittaa sitä sun niin kuin, gameplaytä. Et sulla olla, niin kuin, jos sä Frapsilläkin kuvaat, niin totta kai sulla pitää olla hemmetin hyvä kone, että se jaksaa pyörittää sitä peliä ja sitä ohjelmaa. Ja koska kuitenkin kaikki varmaan, jotka Frapsia on käyttänyt, ne tietää, että Fraps vie aika paljon koneelta. Joten tällöin niin tota, Siinä voi tulla jonkinlaisia ongelmia, mutta jos on hyvä tietokone, hyvä netti, niin whatever, mutta jos sulla ei ole hyvää tietokonetta eikä hyvää nettiä eikä mitään muuta, niin silloin konsolikuvaaminen voittaa aika sata nollan niin PC-kuvaamisen. Totta kai nykyäänkin nämä ohjelmat, niin ne, ne vie vähemmän tehoja ja niistä saa muokattua silleen, että huonompi kuvaa laatu ja tälleen, mutta sitten, että missä se menee se raja, että halutaanko huonompaa kuolityöä vai ei. Mutta sanotaan näin, että konsolikuvaaminen Forte fortevin tällä kertaa ja tota, Max tämä kuittaa tältä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa, mitä ikinä teenkään, se on sienasti. Moi moi!